Hyvät perussuomalaiset ja muutkin suomalaiset. Kaikille joulurauhan julistusta seuraaville on tunnettua, että joulu on Herramme Jeesuksen Kristuksen armorikas syntymäjuhla. Nykyään tunnustuksellinen kristillisyys ei ole yhtä tavallista kuin aiempina aikoina, mutta olimmepa mitä mieltä hyvänsä Jeesuksen jumalallisesta roolista, hän opetti meille ihmisenä yhtä ja toista, sekä sanoillaan että teoillaan. Jeesus pilkkasi ulkokultaisia ihmisiä, jotka pöyhkeilivät hyveellisyydellään. Hän höykytti myös kirjanoppineita ja opetti, että lakien tarkoitus on palvella ihmistä, eikä päinvastoin. Erityisesti Jeesus antoi kyytiä rituaaleille ja sovinnaisuudelle. Kun hän oli riittävästi soittanut suutaan, nakertanut erilaisten instituutioiden, kuten sapatin, papiston ja rahanvaihtajien arvovaltaa, ja yllyttänyt ihmisiä käyttämään omia aivojaan ja kuuntelemaan omaa sydäntään, moraalin vartijat päästivät hänet päiviltä. Tai oikeastaan he eivät uskaltaneet tehdä sitäkään itse, vaan kantelivat roomalaiselle isoveljelle. Mitä Jeesus tekisi tänä päivänä? Hän varmasti tekisi sitä samaa, mitä hän teki 2000 vuotta sitten Juudeassa. Pilkkaisi meidän aikamme uskonnollisia rituaaleja ja hyvesignalointia, kuten monikulttuurirummutusta ja ilmastorummutusta. Jeesus myös sivaltelisi sanan säilällä tabuja ja instituutioiden loukkaamattomuutta vartioivaa, itsensä jalustalle nostanutta kirkasotsaista papistoa, eli tässä tapauksessa Ylen ja Hesarin toimittajia, ihmisoikeusprofessoreita, rasismitutkijoita, tiedostavia rap-artisteja sekä vihervasemmistolaisia poliitikkoja. Jeesus ehkä kävisi myös nykytaiteen museossa potkimassa pöydät nurin ja älähtäisi, että tämän pitäisi olla kauneuden ja estetiikan tyyssiä, mutta te olette tehneet siitä töhriöiden temppelin. Papiston reaktio olisi yhtä raivokas kuin se oli 2000 vuotta sitten. Jeesusta haukuttaisiin instituutioiden nakertajaksi ja eripuran lietsojaksi. Vähäjärkinen kansa kokoontuisi papiston yllyttämänä kansalaistorille vaatimaan, että peli poikki. Jeesus ottaisi pilkan ja kivityksen vastaan entisellä tyyneydellään, katsoisi taivaalle ja huokaisisi, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä tekevät. Perussuomalaiset eivät ole uskonnollinen puolue, mutta me nojaamme vahvasti kristilliseen arvopohjaan, monessakin mielessä. Me arvostamme omaa kulttuuriamme ja yhteiskuntajärjestystämme, joka vuosisatojen aikana on rakentunut kristilliselle perinteelle. Mutta me arvostamme myös Jeesuksen antamaa esimerkkiä. Lakien on palveltava ihmisiä. Jos laki tai sen tulkinta ovat ihmisille vahingollisia, laki on kirjoitettava tai tulkittava toisella tavalla. Suhtaudumme myös elitismiin, pöyhkeyteen, ulkokultaisuuteen ja pönöttämiseen samalla tavoin kuin Jeesus. Kuten Jeesus, suhtaudumme nuivasti kirjanoppineeseen papistoon, joka sormea heristään kertoo kansalle, mitä mieltä sen kuuluu olla, mitä sanoja se saa käyttää tai mitä ruokaa se saa suuhunsa panna. Tämä on myös vahvasti protestanttinen, luterilainen asenne. Vuosi 2020 on ollut erikoinen vuosi meille kaikille. Haluan kiittää omasta puolestani eduskuntaryhmää, ryhmäkansliaa, puoluetoimistoa sekä piirien ja paikallisyhdistysten ihmisiä hyvästä yhteistyöstä. Erityisesti onnittelen niitä lukuisia kollegoita,
jotka ovat tänä vuonna saaneet perheen lisäystä. Lapset ovat siunaukseksi paitsi vanhemmilleen, myös koko yhteiskunnalle. Epäilemättä myös ensi vuosi tuo mukanaan monia asioita, joita kukaan meistä ei vielä osaa kuvitella. Levätkäämme hetki, jotta olemme valmiita ottamaan uudetkin yllätykset vastaan. Toivotan teille kaikille rauhallista, iloista ja onnellista joulua, Jeesuksen armorikasta syntymäjuhlaa, missä sitten olettekin.